ja Carl Lewis, rata 5. Ja nopea, tiukka, kova lähtö. Mitchell lähtee kuin raketti, mutta myöskin Barrell lähtee. Ja kakkosradan reis Stewart lähtee. Ja milloin tulee Carl Lewis? Ja kuka tämä voittaa? Barrellko? Ei vaan Lewis voittaa! 9.86 viimeisellä 10 metrillä Carl Lewis tulee kuin venytetty kuminauha ja ohittaa koko joukon ja juoksee ennätykseksi 9.86 ja myötätuulta 1,2 metriä sekunnissa. Carl Lewis lähestyy Ben Johnsonin aikoja.